Tervehdys. Tällä viikolla on keskusteluun noussut venäläisten turismi Suomessa ja mahdollinen viisumien saannin rajoittaminen. Tässä keskustelussa on nostettu esiin myös se, että miten on mahdollista, että päättäjät vain lomailevat, mikä on sikäli hassunkurinen kysymys, että mitään yllättävää ei ole tapahtunut. Nimittäin Suomi purki koronaan liittyvät maahantulorajoitukset omalta osaltaan kesäkuun lopussa ja Venäjä puolestaan omat vastaavat maasta poistumisrajoituksensa 15. heinäkuuta, joten on tietysti aivan selvää, että kaikki mahdolliset ratkaisut olisi pitänyt tehdä ennen näitä rajoitusten purkamisia, koska kaikki, mitä sen jälkeen on tapahtunut, on tietenkin ollut jo ennalta tiedossa. Niin paitsi tietysti se, että joku on nostanut älämölön siitä, kun on nähnyt jonkun lappeenrantalaisen Prisman parkkiksella Venäjän rekkarikilvissä olevan maasturin. Mutta emme kai me nyt siitä lähde, että suomalainen päätöksenteko lähtee siltä pohjalta, että jos joku näkee jonkun maasturin jossain, niin sitten tehdään sen mukaisia päätöksiä. Emmehän. No joo, voisi niitä tietysti viisumirajoituksia kiristää toiseenkin suuntaan, nimittäin Saksan entinen liittokansleri Gerhard Schröder näyttää lomailevan Moskovassa, ja kun saksalainen media ilmeisen ymmärrettävästi kyseli tästä vähän niin kuin selitystä, että mistäs muiden, niin Schröder loi lausumaan, että Moskau ist eine schöne Stadt. Moskova on kaunis kaupunki. Niin, että ei kai siinä sit mitta. Saksasta tulikin mieleen, että valtion 51-prosenttisesti omistama Fortum on Uniperin vuoksi ja Venäjän bisnesten takia kärsimässä jonkinmoisia tappioita. Ja tästä on tietysti syytelty myös valtion omistajaohjausta. Syyttelijöinä ovat nekin, jolle ovat aivan hyvin kelvanneet Fortumin Venäjällä tekemät voitot ja ne 500 miljardin vuotuiset osingot, mitä valtiolle on maksettu. Mutta nyt siis Fortum on sodan vuoksi ahdingossa ja toisaalta samaan aikaan valtion 44-prosenttisesti omistama Neste on saman sodan vuoksi tehnyt aikamoisen hurjia voittoja. Niin että pitääkin kysyä, että voiko omistajaohjausta samaan aikaan haukkua siitä, että Fortum tekee sodan vuoksi tappiota ja kehua siitä, että Neste tekee sodalla rahaa. 90 vuotta sitten Suomessa laki muuttui ja eri puolille maata avattiin erityisiä alkoholin käyttöhuoneita. Kaikesta päätellen kokemukset näistä alkoholin käyttöhuoneista ovat olleet ihan hyviä, koska ne ovat edelleen pystyssä. Ja onhan se niinkin, että kai se nyt on järkevämpää, että alkoholia käytetään erityisissä käyttöhuoneissa mieluummin kuin vaikka leikkipuistoissa. No nyt sitten kysytään, että mihin nämä käyttöhuoneet pitäisi pystyttää, niin ainakin alkoholin käyttöhuoneet silloin 90 vuotta sitten pystytettiin sinne, missä käyttäjätkin liikkuivat. Lopuksi urheilua. Tässä on surkuteltu sitä, että yleisurheilun maailmanmestaruuskisoista ei tullut kovin kummoista menestystä, mutta ei hätää. Poikkeuksellisesti aivan nurkan takana ovat jo EM-kisat ja eiköhän niissä pärjätä, kun päästään eroon näistä kaiken maailman amerikkalaisista ja afrikkalaisista ja aasialaisista. Jalkapallossa puolestaan on vuodesta 1966 saakka odotettu unelmafinaalia tai sen toistumista Saksa-Englanti. Tähänkin tarvittiin naisia ja sunnuntaina taas nähdään, että Gary Linekerin sanojen mukaan jalkapallo on yksinkertainen peli. 22 naista juoksee 90 minuuttia pallon perässä ja lopussa Saksa voitti.